Hei, varmaan vähän vähemminkin suriseminen riittää, ihmiset kattoo. Kai ne nyt kattoo muutenkin, Ismohan on mehiläinen. Hei jätkät, nää on mun polttarit ja mä surisen ja pörisen just niin paljon kuin mä haluan. No niin, jätäkkä, meissä myyntihommiin. Mielelläni. Terve! Mä oon Sonne. Ja mä teen sulle sun elämässä tarjouksen. Tässä on mulla mesi, joka on makeampaa kuin... Juon vettä. Tätä kun sä nautit, niin lähtee sulta kaikki taudit. Niin nämä taudit tässä niin on vähän niinku semmonen... Sonne! Euron tai 2 kun mulle annat, niin avustuksen mun aviokassaani kannat. Oi, kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia. Hei, kunnit, näittekö te? Mähän on oikein tällainen tehohyönteinen. Seppo soitti just. Lähetti terveisiä. Aha. Kiitoksia, kiitoksia. Kai sä muistit sanoa Sepolle, että mä oon pistämätön Sonne. Mikä? Ismo sai just myytyä eka purnukaan. Kato. No niin, meis jatkaa hommia, että saadaan kaljarahat kasaan. Ismohan näyttää oikein nauttivalta. Joo, no eikö se ole tarkoituskin?